Tervetuloa Oulun kaupungin valtuuston kokoukseen 4/2016 ja näillä sanoilla avaan tämän kokouksen. Avattu. Esteen ilmoittaneet ja kokoukseen kutsutut sihteeri, olkaa hyvä. Esteen ovat ilmoittaneet valtuutetut Eero Halonen, Suvi Lindén, Johanna Piritta Huominen, Anna Sarkkinen ja Satu Haapanen. Tilalle on kutsuttu varavaltuutetut Sirpa Tikkala, Ulla-Riitta Lattula, Jukka Lappalainen, Irma Pellinen ja Paula Kauppinen-Suikki. Nimet luettu ja kirjattu. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Pyydän rauhoittumaan vielä ne omalle paikalle. Kokouskutsu on julkaistu kaupungin internet-sivuilla sekä virallisella ilmoitustaululla 6.5.2016 ja toimitettu valtuutetuille 11.5.2016, ja kun kokouksessa on saapuvilla 64 valtuutettua ja kutsu on julkaistu kuntalain sekä valtuuston työjärjestyksen mukaisesti, totean kokouksen laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Pöytäkirjan tarkastaja vaali. Pöytäkirjan tarkastus toimitetaan Oulu Kympissä osoitteessa Torikatu 10 Alfa torstaina toukokuun 19. päivä 2016 kello 14 jälkeen. Tarkastusvuorossa on valtuutettu Tuija Pohjola. Käykö? Valtuutettu Hanna Sarkkinen, käykö? Valtuutettu Maarit Sihvonen, käykö? Valtuutettu Juha Huikari, käykö? Eli kaupunginvaltuuston päätös. Pöytäkirjan tarkastajiksi valittiin Maarit Sihvonen ja Juha Huikari. Työjärjestyksen hyväksyminen. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten lähetetty esityslista hyväksytään työjärjestykseksi.